Kaboom! Kuusamo. Sinä olet paska. Mitä hitaammin tippuu, sen hiilempää tulee. Tänä iltana Jokeri. Tänä iltana Sokeri. Tänä iltana Natis. Sitten asiaan. Ensin katsomme Jokeririvistä vittua. Sen jälkeen katsomme Jormaa. Jännittävää, eikö totta? Jokerissa on muuten voitot kertaistuneet. Eli enemmän voita teille pelaajille. Aika kakka. Sitten asiaan. Jormaa. Kone. Hetkinen. Minä kerron teille vitsin. Se voi muuten olla myös sinun isäsi. Jokeri sai lahjaksi viisikielisen Jormaa. Hän kokeili Jormaa. Sano sitten. Että nämä miljonäärit toteuttavat. Ja tämän iltaiset pelit ja tulokset voit tarkastaa. Kiitoksia. Kiitoksia ihmiset. Ha. Eikö sun pitänyt tulla